Ennen kuin mennään tämän erinomaisen haastattelujakson pariin, niin pitää tässä jälkiäänityksenä vielä kertoa muutama pointti tästä jaksosta. Tosiaan tästä Afganistanin tilanteesta kertovasta jaksosta piti tulla meidän ensimmäinen Patreon-spesiaalijakso, joka oltaisiin julkaistu Patreonissa kuukausilahjoittajille. Mutta me ollaan nyt tässä viimeisen viikon aikana tultu sellaiseen tulokseen yhdessä meidän vieraan kanssa, että tässä jaksossa tulee sellaisia yhteiskunnallisesti aika merkittäviä pointteja esille, joidenka soisi tulla myös laajemman yleisön kuultaviksi. Tämän takia tämä jakso julkaistaan nyt siis myös Spotifyssa ja muissa podcast-palveluissa. Tätä jaksoa voi siis pitää eräänlaisena ilmaisena maistiaisena siitä, minkälaista kamaa tuolla meidän Patreonissa tulee olemaan myös tulevaisuudessa. Ja sen kehitystyö jatkuu vielä tässä tulevina viikkoina ja kuukausinakin. Eli tosiaan käykää tsekkaamassa se tuolta www.patreon.com/sotaa-historiaa-podi. Ja nyt pidemmittä puheitta itse jakson pariin. No niin, tervetuloa Sota- ja historiaa-podin ensimmäiseen Patreon-spesiaalijaksoon. Tosiaan jakso käsittelee Afganistanin sotaa ja ennen kaikkea niin kuin tätä tämänhetkistä paljon otsikoissa pyörivää humanitääristä ja kansainvälisen yhteisön kannalta varsin monimutkaista tilannetta, joka kehittyy päivä päivältä. Jakso tosiaan äänitetään 24.8. Eli tosiaan, jos kuuntelee tätä vaikka puoli vuotta julkaisun jälkeen, niin osa tiedoista saattaa olla jo vanhentuneita tai jotkut meidän ennustukset saattaa mennä mönkään. Tai toteutua. Mm. Mutta tästä tulee tosiaan myös dokumentti tästä tämän hetken tilanteesta. Mutta pikemmittä puheitta kontsan pariin. Tänään meillä on ilo ja kunnia toivottaa takaisin dosentti Ilmari Käihkö Ruotsin maanpuolustuskorkeakoulusta erikoisasiantuntijaksi. Kiitos kutsusta. Joo, kiva, että pääsit paikalle. Kyllä, et lähtenyt viime jakson jälkeen juoksemaan, niin tämähän on ihan hyvä merkki. No, nyt kun tässä on muutama viikko ollut tämä Afganistanin tilanne tapetilla, niin miten sulla on, millainen fiilis sulla on jäänyt, että miten tästä asiasta on uutisoitu? No tämä on aika hirveä tilanne, mikä nyt on päällä. Eli siis nyt tässä on viikko aikaa tehdä näitä evakuointeja Kabulista ja kukaan ei tiedä, mitä sen jälkeen tapahtuu ja kukaan ei tiedä, mitä Taliban tulee tekemään ja nyt sitten käydään semmoista blame gamea, että ketä nyt syytetään tästä kaikesta ja kellä ne vissiin ovat evakuointisuunnitelmia, että mitä sitten jos pahin tapahtuu ja vähän semmoista tuntuu, että on ollut hyviä aikomuksia ja vähän suunnitelmia pahimman varalle ja tässä sitten ollaan. Mutta uutisointi, niin kyllähän siis joka tuutista nyt on tullut uutisia Afganistanista, että kyllä se on koronakin jäänyt kakkoseksi, mikä on ehkä ihan hyväkin juttu, että vaikea tätä aihetta nyt on tällä hetkellä välttää. Mutta ihan hirveä tilanne. Ja totta kai pitää puhua ja pitää myös sen takia ollakin tapetilla. Joo. Tosiaan siis noin 2 viikkoa on nyt mennyt siitä, kun Taliban otti vallan Kabulissa. Ja ennen kuin lähdetään varsinaisesti puhumaan tästä niin kuin itse ajankohtaisesta tilanteesta, niin olisi varmaan hyvä ottaa vähän esille tämän tilanteen taustoja. Miten sä itse näkisit tämän Afganistanin sodan kulun sieltä 2001 vuodesta lähtien, kun tätä on käyty? No, tämä on siis sota muuttunut ihan hirveästi, että 2001 tilanne oli aika erilainen, että silloin 1911 iskujen jälkeen, niin sitten Yhdysvallat lähti sitten Afganistanin Osama Bin Laden ja käytännössä hakemaan, ja tämä Taliban-hallinto oli sitten antanut sille suojapaikan siellä ja sitten
kieltäytyi sitten heti näiden iskojen jälkeen luovuttamasta sitä amerikkalaisille. Ja sitten amerikkalaiset lähti sinne tukineet pohjoisen kapinallisjärjestöä, tai kapinallisia, jotka vastustettiin talibaneja. Ja aika nopeasti sitten sai tämän taliban hallinnon sortumaan. Eli vähän samalla tavalla kuin nyt sortuu tämä niin kuin kansan, tai länsimainen tukema hallinto, niin silloin ihan aika samalla tavalla sortui tämä taliban hallinto. Että siinä ei pitkään kestänyt. Ja sitten sen jälkeen oli sitten tilanne 2001 joulukuussa 2002 alussa, että Taliban oli vähän niin kuin poissa siellä ja sitten ruvettiin pykämään sen sitten uutta hallintoa ja ajateltiin, että nyt sitten nostetaan Afganistan jaloilleen ja hienoksi demokratiaksi ja näin päin pois. Ja siinä sitten ehkä iso virhe oli heti alussa se, että suljettiin Talibanit tämän poliittisen prosessin ulkopuolelle, josta sitten useimmistakin yritykset huolimatta, kun nämä yritti sitten tulla takaisin, niin sitten niillä ei sitten ollut hirveästi muuta vaihtoehtoa kuin sitten ruveta käyttämään väkivaltaa, että ne pääsivät sitten vaikuttamaan edelleen Afganistanin asioihin. Ja siinä sitten oli ehkä semmoinen vähän suvantovaihe pari vuotta alussa, ja 2006 sitten tämä kansainvälinen rauhanturvaoperaatio, silloin oli kriisinhallinta operaatio, miksi kestään sanoakaan, niin sitten levisi Etelä-Afganistaniin ja suoraan taisteluihin, ja sieltä sitten 2006 jo rupesi sitten leviämään nämä levottomuudet pohjoiseenkin, missä sitten suomalaiset oli ruotsalaisten kanssa tekemässä töitä. Kyllähän se sitten sodaksi ylti oikeastaan koko maassa. Et siinä niin näkee se, että lähdettiin niin rauhanturvaoperaatio ja tavallaan tässäkin semmoisen niin suomalaisen kriisinhallinnan muutos näkyy, että 2009 niin valmistauduttiin jo siihen, että lähdetään sinne turvaamaan vaaleja. Ja sitten silloin kaikki tiesi jo, että ne, jotka sinne lähtee, niin kyllä joutuu sitä taisteluihin siellä, että että tuli niin kuin tämmöinen hyvin nopea, tai ei oikeastaan nopea, että se niin kuin asteittain paheni se tilanne. Ja sitten 2014 asti jatkui tämä tilanne, ja siinä vaiheessa kun oltiin sitä aika kyllästyneitä tähän näin, ja sitten loppui tämä ISAF-operaatio siinä vaiheessa, ja siirryttiin sitten tämmöisiin koulutustehtäviin. Eli sekin ollaan sitten lähinnä koulutettu niin kuin afganistanilaisia upseereja, ja ihan siis Suomi viime kesän asti, minä tämä operaatioista loppuu. Et siinä on hirveän monta sellaista, niin kuin 20 vuoden aikana hirveän monta niin kuin kohtaa, missä tämä operaatio on muuttunut ja mitä se on maassa tapahtunut. Ja et siinä on se äärettömän mielenkiintoinen keissi, mutta esimerkiksi Suomen kohdalta ne eihän sitä ole hirveästi kirjoitettu tähänkään asti. Et tästä niin kuin kokonaisuudesta, että sitä nyt toivottavasti ruvetaan pikkuhiljaa sitten selvittämään. Joo, Suomen osalta ja siis myös alun perin muidenkin osallisten valtioiden osalta, niin operaation motiivi oli tällainen 9.11 iskuihin liittyvä terrorismin vastainen operaatio, ja sitten jonkinnäköistä tällaista niinku, yhteiskunnan rakentamista, että oli ajatuksena viedä länsimaisia arvoja tai demokratiaa Afganistaniin. Oliko nämä ne alkuperäiset syyt siellä taustalla operaation aloittamiselle? No varmaan se, että Yhdysvaltat todellakin päätti niin kuin hyökätä sinne vähän niin kuin kostona tästä 9.11 iskuista. Ja sitten siinä alussa oli kaksi eri operaatiota tämän niin kuin Taliban hallinnon kaatumisen jälkeen. Eli oli tämä Operation Enduring Freedom, mitä jenkit johti. Eli se oli tämmöinen terrorismin vastainen operaatio. Ja sitten tuli tämä niin sanottu kiva operaatio, mihin sitten Suomikin meni, jotka sitten niin kuin yritettiin just auttaa afgaaneja. Se oli siis ääretön humanitaarinen hätä siinä vaiheessa. Että Taliban hallinto oli just mennyt ja siellä maassa oltiin se sorittu vuodesta 79 lähtien enemmän tai vähemmän. Nämä älytön köyhyys, ei mitään infraa. Taliban aikana varsinkin tytöt, jotka päässyt niin älyttömästi kouluun. Ja se oli ihan hirveä tämmöinen niin hätä ja tarve tällaisella kansainvälisellä avulla, niin sitä sitten lähdettiin siinä vaiheessa tuomaan. Mutta just tämä, kun se operaatio sitten muuttuu, niin sitten myös nämä syyt siellä oloon muuttuu. Että tämän päivän Hesarissa esimerkiksi pääkirjoituksessa sanotaan, että Suomi sai Afganistanista, mitä Suomi lähti hakemaan, eli siis NATO, vahvemman NATO-jäsenyyden. Mutta faktahan on se, että eihän 2002, kun Suomi lähti sinne, niin eihän tämä ollut NATO-operaatio. Eli siinä mielessä tästä vähän niin kuin puuttuu historian tuntemusta tässä Helsingin Sanomien NATO-myönteisessä argumentoinnissa. Niin, mutta voisiko sen myös sitten vähän niin kärjestään myös sanoa, että Suomi oli siellä osittain itsekkäistä syistä, että saatiin puolustusvoimiin kokemusta
Naton organisaation kanssa työskentelystä ja kansainvälisestä kriisinhallinnasta ja varmaan myös osaltaan siitä, että miltä modernit konfliktit nyt näyttää tuommoisessa tilanteessa. Joo, aivan varmasti saatiin, mutta eihän näin, koska se tilanne sinänsä oli suht rauhallinen, se on 2002, niin ei voi olla niitä alkuperäisiä motiveja. Eli nämä niin kuin Suomenkin motiivit olla tuolla on muuttunut ajan myötä. Ja ehkä se niin kuin isompi kysymys, niin ainakin allekirjoittanut tahtoisi vastausta, on se, että niin kuin, on, kuinka paljon tätä niin kuin Suomen toimintaa Afganistanista on ylipäätänsä johdettu ylhäältä päin. Eli onko niin kuin Suomella ollut jotain strategiaa siitä, että tähän me nyt pyritään meidän osallistumisella. Ja siitä mä oon vähemmän vakuuttunut, että tällaista niin kuin suuria linjoja on hirveästi mietitty. Voisiko mä kysyä, että onko Suomella ollut mitään niin kuin omaa Afganistan strategiaansa, vai ollaanko me sitten oltu siellä niin kuin toteuttamassa amerikkalaisten jotain meneillään olevia tehtäviä? No tämä on tosi hyvä tai kysymys. Ja muuta. Millä tavalla se meidän toiminta siellä määritelty? No se on hirveän hyvä kysymys, ja kyllä niin kuin mun mielestä se, miltä tämä toiminta siis näyttää, on se, että Suomi on vähän ollut sellainen ajopuu Afganistanissa. Eli sinne ollaan menty, se on 2002 yhteen tilanteeseen, ja sitten kun tilanne on muuttunut, niin ei ehkä ollut niin kuin hirveästi sellaista poliittista johtajuutta sen jälkeen, että määriteltäisiin, että mikä tämä operaatio on, ja miksi siellä ollaan, ja mitä siellä tehdään. Et Suomi on niin kuin eri aikoina panostanut aika erilaisiin juttuihin. Jossain vaiheessa suomalaisia oli Kabulissa, oli Maimanassa, Länsi-Afganistanissa ja oli Pohjois-Afganistan, oli Mazar-i-Sharifissa. Eli silloin niin kuin ei ollut selkeä sellaista kiintopistettä, mikä vähän kyseenalaistaa sitä, että niin kuin oli joku kantava ajatus siinä vaiheessa. Ja kyllä sitten suomalaiset siis ehkä myös vähän ajautui sinne taisteluoperaatioihin, että kun oltiin paikalla ja sitten siellä rupeaa tapahtumaan, niin sitten pitää vastata siihen jollain tavalla. Mutta alunperinhän tämä ei todellakaan siis ollut mikään taisteluoperaatio, että sitten siellä pohjoisessa rupesi sitten turvallisuustilanne kiristymään, niin sitten ehkä mentiin niihin. Ja missä määrin sitten suomalaiset on itse niin kuin hakeutuneet tällaisiin operaatioihin, niin sitä me ei tiedetä. Ja missä määrin sitten ollaan niin kuin ajauduttu näihin Yhdysvaltain johtamien niin kuin kapinallista vastaisen toimintaan, eli counterinsurgency, koska sitähän taas tämä sitten jenkkioperaatio oli, ja kun jenkit otti sitten kenraali McChrystalin alaisuudessa, niin otti sitten myös tämän NATO-johtoisen operaation hallintansa, niin totta kai sitten ollaan siinä samassa komentoketjussa tekemässä näitä kapinallista vastaisia toimia, mikä on ehkä semmoinen episodi tässä Afganistanissa, mistä ei ole myöskään hirveästi Suomessa keskusteltu, vaikka esimerkiksi verrattuna Ruotsin tilanteeseen, missä jossain vaiheessa niin valtiopäiville ilmoitettiin suoraan, että nyt ovat joukot siirtymässä taistelutehtävistä tukeviin tehtäviin. Ja sillähän nousi kalvaliike siitä, että ensimmäisen kerran julkisesti myönnetään, että ruotsalaiset joukot on ollut taistelutehtävissä. Eli siis tämä siis siinä vaiheessa, kun ollaan siirtymässä niistä pois. Mm. Ja Suomessahan tällaista keskustelua ei koskaan käyty. 2009 oli Charlie Salonius-Pasternak kirjoitti Hesarin vieraskynäkirjoituksen, että Suomi on sodassa Afganistanissa. Ja silloin järjestetään kaikki, niin kuin kärkipoliitikot meni sanomaan, että ei, että Suomi ei ole sodassa. Ja puolustusvoimissakin oltiin vähän silleen, että no, Suomi ei ole sodassa, koska ei ole julistettu sotaa toista valtiota päin. Mutta suomalaiset sotilaat on sodan kaltaisissa olosuhteissa ja tilanteessa Afganistanissa, mikä nyt mun mielestä aika semantiikkaa tässä vaiheessa, että juridisesti olivat varmasti oikeassa, mutta Suomi oli kuitenkin aseellisen konfliktin osapuoli, mikä nyt ehkä silleen niin kuin niin tarvitsee olla sotatieteilijä, kun miettii, että nyt on kuitenkin sodankäyntiä. Että mehän palataan tässä taas siihen sodankäynnin määrittelemiseen, mistä puhuttiin viimeksikin. On, mutta tässä on ehkä siis hyvä muistaa, että suomalaisia on siis kaksi kaatunut Afganistanissa. Että kyllä tässä niin kuin turvallisuustilanne on ollut aika erilainen kuin, en sano missään operaatiossa aikaisemmin, Irakissa varmasti on ollut paha ja näin, mutta ja aikaisemmassakin operaatiossa totta kai on ollut taistelutilanteita ainakin lähipiirissä, mutta ehkä täällä Suomi on ensimmäisen kerran itse tehnyt aktiivisemmin tällaisia niin kuin taistelutoimia, just niin kuin nimenomaan kapinallisia vastaan. Mutta nämä on kaikki semmoisia, että näistä ei ole julkisuudessa hirveästi puhuttu ja meillä ei hirveästi myöskään asiakirjoja näistä, mitä olisi sitten niin kuin julkisesti saatavillaan.
Et viime viikollahan oli mielenkiintoinen, että puolustusministeri ensimmäisen kerran nyt itse peräänkuulutti ministeriöltään tällaista Afganistan-selontekoa. Ja mä nyt olen tästä 2017 lähtien puhunut, että okei, me tarvitaan tämmöinen selonteko. Et Ruotsi teki omassa 2017, Norja taisi tehdä vuotta aikaisemmin, ja Suomi vähän niin seisoo yksin tässä joukossa, että me ei olla niin tutkittu, mitä me ollaan 20 vuotta tehty Afganistanissa, missä me kuitenkin ollaan käytetty about miljardi rahaa, ja tollekin kaksi suomalaista on kaatunut, ja ymmärtääkseni about 15 on loukkaantunut. En tiedä, lasketaanko tässä niin fyysisiä vai psyykkisiä vammoja sekä, että tässä on kuitenkin suhteellisen merkittäviä niin uhrauksia Suomen mittapuulla käynyt ja tällaisia niin kuin kustannuksia tullut. Mutta hirveästi on just kysymyksiä tästä niin kuin Suomen osallistumisesta, mitä mun mielestä ei ole vielä hirveästi vastauksia tullut. Tulisiko tällaisesta selonteosta sitten julkinen, että kansallekin kerrottaisiin, mihin on näin suuret resurssit ja ihmisten hengetkin, tai minkälaisen asian puolesta siellä on kulunut rahaa ja verta? No tähän mennessä mä en ole ainakaan saanut tästä enempää niin kuin tietoa kuin tämä puolustusministerin puheenvuoro tässä maanpuolustuskurssin avajaisessa. Mutta siis pahin pelkohan on se, että tästä tulee ministeriön sisäinen selvitys, jossa siis ministeriön työntekijät tekevät omien jo varmasti varsin vaativien toimijansa niin kuin ohella tällaisen selonteon oman ministeriönsä toiminnasta. Ja mikä mun mielestä olisi niin kuin se paras vaihtoehto, olisi just tämmöinen Norjan tyylinen selvitys, missä olisi ulkopuoliset tyypit tekemässä avointa ja kriittistä selontakoa. Ja todellakin Norjan tapauksessa niin siellä oli kansainvälisesti tunnettuja huippututkijoita tekemässä tätä näin. Ja se on niin kuin mulle se kultainen standardi, ei se, että meillä on ministeriön sisäinen selvitys, missä ei niin kuin käytetä sellaisia lähteitä, mistä ei mitään hirveästi avata julkisuuteen. Koska se pelko on sitten se, että jos tehdään tämmöinen suppea selonteko, niin sitten voidaan nostaa kädet ilmaan sen jälkeen ja sanoa, että nyt ollaan asia käsitelty ja that's it. Mitäs Vikke, muistatko siitä MK Ultra-jaksosta, miten noi ministeriöiden tai puolustusministeriöiden sisäiset selonteot yleensä löytää yhtään mitään niin, moitteita omasta toiminnastaan? Niin, tutkittiin itse ja tultiin siihen tulokseen, ettei tehty mitään väärää. Tämä on ehkä se pelko tässäkin, että... Miten sitten, kun julkisuudesta on monesti niin kuin, tämä Afganistan operaatio ainakin nyt viime viikkojen aikana sidottu vähän siihen, niin kuin, mikä on mulla itsellä ainakin iskenyt silmää siihen kun naisten oikeuksiin ja tyttöjen koulunkäyntiin, mikä mun mielestä vaikuttaa vähän omituiselta tällaiseen operaatioon, niin onko sulla sitten mitään mielipidettä niin kuin tämmöiseen, että miten tällaisten sotilasoperaatioiden sitominen johonkin humanitaariseen operaatioon tai tämmöiseen humanitaariseen tavoitteeseen, miten tämä sitten, niin kuin, onko tämmöisen onnistumisesta mitään historiallisia esimerkkejä vai onko tämä niin kuin vaan sanahelinä? No kyllä mä uskon, että on niin kuin ollut aitoa pyrkimystä siihen, että ollaan niin kuin Afganistanissa parannettu nimenomaan naisten ja lasten asemaa. Ja tämähän on siis semmoinen päämäärä, mihin varmasti useimpien on helppo yhtyä, että on hyvä päämäärä. Ja tietysti joku Afganistanin kaltainen tilanne, missä turvallisuustilanne on huono, niin totta kai se vaatii sen sotilaskomponentin tuottamaista turvallisuutta sitten. Mutta tavallaan tämä on vähän se niin kuin ehkä perinteinen rauhanturvaaminen, tuodaan sitä turvallisuutta plus yksi, että saadaan sitten niin kuin vaikutettua yhteiskuntaan positiivisesti. Se, mitä Afganistanista voi kuitenkin miettiä, on se, että missä määrin tämä on sitten ollut vähän sellaista niin kuin tapa myös myydä tällainen operaatio. Että se, mikä on myös muuttunut tässä aikojen saatossa, oli se, että 2000-luvun alussa oli hirveä NATO-vastustus Suomessa siinä mielessä, että tämä NATO-johtoinen operaatio oli sellainen iso punainen vaate. Että sitten jos ruvetaan siinä vaiheessa sanomaan, että okei, että me nyt kuitenkin ollaan täällä auttamassa afgaaneja ja naisia ja lapsia, niin se oli suht helppo tapa sitten niin kuin motivoida tätä operaatiota. Ja sitten voisi myös ehkä katsoa sitä, että kuinka paljon tosiasiassa Suomi on esimerkiksi käyttänyt rahaa kumpaankaan tai niin kuin naisten ja lasten aseman niin kuin parantamiseen. Sitten on laskelmia tehty, mutta tietysti nämä laskelmat voivat olla hyvin vaikeita, että onko tässä kuitenkaan ollut se operaation pääpiste siinä vaiheessa vai ei.
Ja toinen ongelma, se ehkä tämä niin kuin strateginen ongelma on se, että siis jos me ollaan jossain auttamassa naisia ja lapsia, niin tämä on myös semmoinen päämäärä, mikä ei siis koskaan lopu, koska eihän koskaan näisellä lapsilla ole asiat täydellisesti. Aina on varmasti jotain parantamisen varaa siinä, missä kaikilla muillakin. Että se on vähän semmoinen open-ended commitment siinä vaiheessa, mikä ehkä tämmöisen sotilasoperaation ei sovi niin hirveän hyvin. Mutta taas niin kuin se, että jos on strategia perustuu siihen, että autetaan ihmisiä, niin ei se avun tarve ei tule loppumaan. Eli taas sitten päästään siihen, että sitten ollaan siellä maailman tappiin asti, mikä ei ehkä ole se, mitä on siis Suomen intressien niin kuin etujen mukaista. Mutta tämä on vähän sama, että nyt oli, olisiko eilen tai tänään, niin puolustusvoimat oli julkaisu kuvia sieltä nyt Kabulin lentokentältä, missä oli suomalainen sotilas, millä oli nukkuva pikkulapsi hyvin rauhallisen näköisenä sylissä, niin tämä on niin kuin myös hyvää viestintää. Mutta niin kuin sanoin, niin kyllä niin kuin monet uskoo myös tähän viestintään, että varmasti ollaan maailmalla tekemässä hyvää, mutta totta kai se on myös viestintää sitten. Mm. Joo, kyllä kuitenkin 20 vuotta oltiin tukemassa afgaanihallintoa siellä Afganistanissa. The Times julkaisi just artikkelin viikko sitten, missä siteerattiin semmoinen luku kuin, että 83 miljardia euroa dollaria rahaa laitettiin aseisiin ja muuhun tukitoimintaan, mitä Afganistanin asevoimat sai liittoumalta. Ja sitten kuitenkin tämä liittouman tukema hallitus kaatui noin kuukaudessa kansainvälisen liittouman lähtemisen jälkeen. Miten tämä on mahdollista? No tämä on tästä tosi helppo kysymys vastata, mutta kaksi pointtia heti pöytään. Siis ensinnäkin se, että Yhdysvallat ei yksin tukenut tätä armeijaa, että kyllä Suomikin on osallistunut tähän toimeen. Ja toinen on sitten se, että kyllähän siis tämä Afganistanin armeija, niin se on vuoden 2014 jälkeen pääsääntöisesti vastannut tästä taistelusta Talibania vastaan. Eli se, että se on sortunut hetkessä, niin se on myös hyvä muistaa, että ne on taistellut nyt 7 vuotta huomattavasti rajatumman tuen avulla. Eli se, mitä ne on pääosin saanut jenkeltä, on ollut ilmatuki. Mutta joo, siis on hyvä miettiä, että minkä takia tämä nyt sitten tämä hallinnon asevoimat sortui niin nopeasti. Ja siinä on monta syytä, josta ehkä 3 voisi niin kuin tässä käsitellä. Ensimmäinen on korruptio. Et yksi on se, että tosiasiassa niin tämä hallinto on ollut hirveän korruptoitunut. Ja sen takia niin sotilaat ne ei ole aina saanut palkkoja, ne ei ole aina saanut ruokaa. Tämä tietty laskee motivaatiota, mutta siinä vaiheessa, että sä ammuksia ja aseita, niin sun on hirveän vaikea jatkaa myös taistelua. Ja jos tämä motivaatio-ongelma, niin minkä takia sä haluaisit riskeerata henkeä sen takia, että joku jossain ylempänä, sun komentaja tai sitten joku siviili sun ylempänä, niin on korruptoitunut ja ei pidä edes susta huolta. Tästä ekasta siitä on puhuttu paljon, mutta toinen, mistä on puhuttu paljon vähemmän, on se, että ehkä sekin voi olla syy, että millaiseksi me ruvettiin muovaamaan tätä Afganistanin niin kuin armeijaa ja Afganistanin asevoimia. Että tavallaan me otettiin enemmän tai vähemmän se meidän oma malli ja ruvettiin sitten sitä pykämään Afganistaniin samalla tavalla. Eli käytännössä tämä näkyy esimerkiksi siitä, että nämä asevoimat ne oli täysin ilmatuesta riippuvaisia, mutta samaan aikaan sitä Afganistanin ilmavoimat ne pysyi hirveän heikkona. Ja sitten siinä vaiheessa, kun Yhdysvallat ilmoittaa tästä vetäytymisestä, niin tämä ilmavoimien määrä tai ilmatuen määrä, niin se upeni. Ja esimerkiksi Afganistanin ilmavoimat, niin niiden koneita huols, ymmärtääkseni amerikkalaiset siviilityöntekijät. Ja aika nopeasti ruvettiin puhumaan siitä, että kun nämä henkilöt lähtee, niin eihän ne pysty afgaanit pitämään edes niin kuin koneitaan enää ilmassa sen jälkeen. Niin totta kai tämäkin vaikuttaa aivan tosi paljon siihen sotilaalliseen tilanteeseen. Että samaan aikaan niin afgaanit, niin niillä oli vaikeampi toimia, ne ei pystynyt huoltamaan omia joukkojaan. Ja talibanit sitten, jotka on tähän mennessä pelännyt ilmavoimia. Eli siis talibanin taistelijoiden haastatteluissa vuosien varrella, niin ilmavoimat se on aina ollut se ilmavoimat ja lennokit, ne on aina ollut se iso juttu, mitä ne on pelännyt. Niin sitten kun tämä pelko poistui sieltä, niin näistä talibanit pystyy liikkumaan paljon vapaammin ja esimerkiksi pystyy kiertämään tai piirtämään hallituksen joukkoja. Kolmas syy on
kans tosi merkittävä, ja se olisi tämmöinen poliittistrateginen syy. Eli siis Afganistanin joukkoja, niitä johdettiin hirveän huonosti. Esimerkiksi niitä pistettiin puolustamaan alueita, mistä sitten ei käytännössä ollut mitään reaalisia mahdollisia niin kuin huoltaa niitä, jolloin sitten nämä joukot niin piiritettiin ja tuhottiin, tai sitten ne antautuivat Talibanille. Talibanit tietysti niille vähän omassa tekijää samaan aikaan, tai hyvinkin paljon omassa tekijää, että ne samaan aikaan murhastyyppejä, eli komentajia, sotilaita, siviilityöntekijöitä, tietysti journalisteja ja näin päin pois. Mutta myös tarjous esimerkiksi kokonaiselle joukko-osastolle mahdollisuus luovuttaa aseita ja palata siviiliin. Ja siinä vaiheessa, kun joku joukko-osasto sitten hyväksyi tällaisen tarjouksen, niin se oli paljon helpompi seuraavalle joukko-osastolle tehdä samaa. Ja lopulta tässä tuli sellainen kierre, ja jos katsoo sitä Talibanin etenemistä, niin ne loppujen lopuksi valtasi alueita suht nopeasti ja melko verrattomasti. Mikä sitten oli aika yllätys, että just tämän luhistumisen kannalta. Mutta tässä olisi kolme syytä, mitkä varmasti vaikuttaa. On varmasti muitakin syitä, ja sitten on tämmöisiä avoimia kysymyksiä. Että esimerkiksi mä oon miettinyt pitkään, että minkä takia miliisit ei ole osallistunut enemmän tähän sotaan. Että siinä vaiheessa, kun asevoimat häviää, niin miksei sitten tällaisten entisten sotaherrojen paikallisten, niin kuin, paikallisten valtaa pitävien sotajoukot tai niiden niin kuin, tukijat sitten aseistautumaan. Ja tämä on sellainen kysymys, että mä oon nyt toista viikkoa miettinyt, ja itse asiassa eilisiltana vasta löysin ensimmäisen yhden lauseen jostain raportissa, missä sanottiin, että Afganistanin presidentti ei vaan niin kuin, ollut vienyt niin kuin, rahaa näille, eli tukenut näitä riittävästi. Ja tässä on hirveästi tällaisia kysymyksiä tässä tilanteessa, mitä me ei vielä tiedetä. Miten mä oon ainakin käsittänyt sen tilanteen, niin kuitenkin Talibanhan oli ainakin alun perin lähinnä niin kuin Pashto-heimon tämä oma liike. Ja että niillä oli aikaisemminkin, silloin kun oli edellisen kerran vallassa, niin niillä oli suuria vaikeuksia pitää etenkin pohjoisosia, joissa on sitten muita etnisiä ryhmiä mukana siinä valtiossa. Et sekin olisi kyllä mielenkiintoista tietää, että miten tällä kertaa tavallaan sitten semmoista samanlaista valtataistelua siellä pohjoisessa ei ole tullut. Tämä on ihan totta, ja siis suomalaisjoukolla Afganistanissa oli tänne entävä lause, että kaikki pashtut ei ole talibaneja, mutta kaikki talibanit on pashtuja. Mutta fakta on se, että 2009, niin silloin jo oli aika selvää, että kaikki talibanit eivät ole pashtuja, koska siellä oli esimerkiksi uzbekkejä siellä suomalaisten alueella, jotka sitten taisteli kyllä suomalaisiakin vastaan sitten. Eli tavallaan siinä vaiheessa oli sitten jo tätä vastarintaa tullut niin kuin hallintoa vastaan myös muista etnisistä ryhmistä, jotka aikaisemmin oli ollut Talibania vastaan. Ja tämä on hirveän mielenkiintoinen kysymys, mitä tämä on mahdollista. Uskonto on tietysti yksi vaihtoehto ja varmaan iso tekijä muutenkin konfliktissa, että Taliban ehkä sai sitten itsensä niin kuin freimattua sillä tavalla, että he ovat todellisia uskonsotilaita ja sitten kaikki, jotka eivät ole Talibaneja, niin ovat sitten vääräuskoisia tai ainakin vääräuskoisten puolella. Voisi olla jotain tällaista näin. Mutta tämä taas menee sitten strategisesti siihen, että julkisuudessa on ollut tällaisia arvioita, että Taliban lähti sinne pohjoiseen nyt just sen takia, että kun siellä oli tämä aikaisempi vastarinta, niin hoidetaan ensin vastarinta, ja sitten sen jälkeen voidaan sitten ottaa rauhassa sitten miettiä tätä hallintoa sodan jälkeen. Ja tämä on teoriassa mahdollista, mutta edelleen en sanoisi, että me tiedetään riittävästi Talibanista, voidaanko me puhua niiden strategiasta, että niin kuin esimerkiksi kuinka yhtenäinen Taliban on. Et se on ollut tämmöinen polysentrinen organisaatio aikaisemmin, missä on ollut siis monta keskusta ja paljon eri toimijoita, niin onko se nyt ollut yksi tämmöinen yhteinen strategia vai onko siellä sitten paikalliset komentajat, joilla on ilmeisesti aika paljon omaa autonomiaa, niin onko ne sitten vaan niin kuin käyttäneet tilaisuutta hyväkseen ja sitten meille tavan näyttää siltä, että sieltä on yhteiset Taliban joukot lähteneet. Ja ehkä toinen juttu, mikä on hyvä mainita, on se, että siis monella näillä alueilla, kun ruvettiin näkemään näitä karttoja, että kuinka paljon Taliban hallitsee alueita, niin ne kartat ei ehkä kertonut siitä, mitä Taliban hallitsee, vaan siitä, mitä hallitus ei hallitse. Eli Talibanit, niillä on ollut alueita hallussa pitkäänkin, samalla kuin hallituksen joukolla on ollut vaikeuksia sitten pitää näitä alueita. Se voi hyvinkin olla, että on alueita, minne on kävellyt 10 aseistettua tyyppiä ja sanonut, että nyt nostetaan Talibanin lippu tänne näin.
ja jos paikalla ei ole poliisia, niin sitten nämä niin, niin sanotusti omistaa alueen. Mutta eihän se oikeasti tarkoita, että ne esimerkiksi pystyy hallitsemaan tällaista aluetta, missä on 10 aseistettua tyyppiä. Eli siinä mielessä niin on ehkä hyvä muistaa, että hallituksen heikkous ei välttämättä tarkoita Talibanin vahvuutta. Mm-hmm. Okei. Okay. Niin, siihen, että mitä se eli mitä se sitten niin kuin tarkoittaa, jos puhutaan, että joku hallitsee jotain aluetta. Niin minkälaista niin kuin hyötyä se auktoriteetti, joka ilmoittaa hallitsevansa nyt jotain kylää, niin todellisuudessa saa siitä alueen hallinnasta tai sitaateissa hallinnasta? Niin, no verotus on tietysti yksi juttu, että kyllähän sitten resursseja pystyy sieltä käyttämään. Mutta kääntäen, niin mitä sitten paikalliset asukkaat saa siitä, että joku osapuoli hallitsee, ja sisällissodissahan loppujen lopuksi yleensä hyvin pieni osuus väestöstä niin osallistuu siihen itse sotimiseen, ja valtaosa ihmisten yleensä vaan haluaa elää omaa elämänsä rauhassa. Ja Talibanilla niin niillä on esimerkiksi ollut aika alusta lähtien tällainen niin kuin kantava voima, tai se niin kuin niiden pää semmoinen juttu, millä ne on saanut tukea, on se, että ne pystyy tuomaan turvallisuutta, mikä on aika paradoksaalisesta, että sieltä on tullut ohjusta myös niskaan sitten, jos Talibanit ottaa vallan, mutta siis turvallisuus siinä mielessä on ollut korruptoitunut hallintoon, joka on myös niin kuin väärinkäyttänyt sitä valtaansa. Eli sitten jos on Taliban hallussa, niin sulle etukorruptoituneet poliisit ei välttämättä tule vaatimaan sulta rahaa, tai sitten, että paikalliset virkamiehet ei käytä asemansa jonkun konfliktin, vaikka maakonfliktien setvimiseen tai näin päin pois. Ja Talibanit, niin nehän on siis aika usein saaneet sitten myös tuotua tällaista, niin kuin, tai pykättää niin kuin tällaista oikeuslaitosta, mikä perustuu niin kuin niiden uskonnolliseen valtaan. Ja samaan aikaan sitten tämä niin kuin, Afganistanin hallinnon oikeuslaitos on ollut korruptoitunut ja paljon vaikeampi ja paljon vaativampi ja hitaampi todennäköisesti. Mm-hmm. Miten sä näkisit sitten, että kuinka laaja, niin kuin, kannatus loppujen lopuksi sitten Afganistanissa on Talibanille? Vai voiko sitä oikeastaan edes niin kuin mitata? No onhan nyt mitattu, mutta jotenkin se on hyvä muistaa, että sodan aikana kun tehdään vaikka mielipidekyselyitä, niin nämä on äärimmäisen epäluotettavia, että tulee tämmöisiä niin kuin metodologisia niin kuin ongelmia tällaisten tekemiseen. Että esimerkiksi kun länsimaat teki paljon tällaisia human terrain system -tutkimuksia, niin onhan sun suht vaikea siinä sanoa, että toiset niin kuin asestautuneet länkkärit tulee Afgaanin liittolaistensa kanssa kylään ja rupeaa kyselemään, että mitäs mieltä te olette meistä. Niin on se vähän vaikea sanoa, että hei, me ollaan Talibanin puolella ja me ei tykätä teistä. Mutta kyllä siis varmasti Talibanilla on oikeita tukea siinä, missä hallituksellakin on oikeita tukea. Että jonkun luvun on nähnyt, mikä oli jopa 20% oli Taliban tukijoita, mutta siis antaa varmaan osviittaa. Mutta valtaosa ihmistä todellakin haluaa, en mä tiedä kiinnostaako niitä politiikka sillä tavalla, että haluaa varmaan vaan siis turvaa ja oikeutta ja tällaisia asioita, mitä kaikki ihmiset haluaa ympäri maailmaa. Et me odotetaan tällaisia asioita itsestäänselvyytenä, mutta ei tarvitse hirveän kauan Suomesta mennä, niin nämä asiat ei ole itsestäänselvyyksiä, että on korruptiota ja näin päin pois. Ihan eri tavalla kuin tällainen. Joo, siitä sopii itseään muistuttaa silloin tällöin. Tosiaan näistä syistä eritelläkseni, mua kiinnostaisi kuulla vähän tuosta hallinnon korruptiosta ja siitä, minkälaisia korruption muotoja siellä nyt on, että onko rahaa laitettu niin kuin, omiin taskuihin vai onko siellä ollut jotain vakavampiakin ja räikeämpiäkin ongelmia, niin kuin esimerkiksi näihin Afganistanin etnisiin jakaumiin ja uskonnollisiin ongelmiin liittyen, tai uskonnollisiin ongelmiin oli kyllä huono termi, näihin islamin usko eri lahkojen välisiin kiistoihin liittyen? No, Afganistanissa siellä on Talibanit kurmutti paljon hasaroita, jotka on shiioja. En tiedä, liittyykö näihin nyt semmoiseen korruptiojuttuun, mitä tiedän, mutta siis korruptio, sitähän on ollut Afganistanissa ihan joka tasolla. Ja varmaan osasyys siihen on myös se, että kun sinne on niin kuin epävakaissa oloissa, jos tuodaan hirveästi rahaa yhtäkkiä jostain ulkoapäin, niin totta kai sitä ruvetaan sitten myös niin kuin
tunkemaan omiin taskuihin, koska eihän Afganistanissa varmasti ihmiset on luottanut, että siellä niin kuin pystyy sitten tulevaisuudessa elämään. Ihan se vaikeita juttuja, mitä siellä on tapahtunut, on esimerkiksi tämä Afganistanissa kabulilaisen pankin, miten siellä oli presidentin veli, joka myös lainoja varmaan itselleenkin ja siis ihan miljoonittain. Ja sitten tämä pankki jouduttiin pelastaa sen takia, että Afganistanin talous sitten ei romahtaisi. Siis ihan tällaisia tosi raikeita juttuja, mitä sieltä on saatu hallinnon virkamiehiä kiinni, kun niillä on salkut täynnä rahaa ja ne on lähdössä jonnekin arabimaihin. Ne odotetaan olla lentokentälle kiinni, jotain tällaisia näin. Mutta totta kai siis se, että sehän korruptio on joka tasolla, että varmaan tämmöisiä perusjuttuja, että sulla on poliisi, joka joutuu jossain tarkastuspisteellä keräämään rahaa, että sä pääset siitä läpi, jotta se saisi säilyttää työpaikkansa ja jotta hän pystyisi niin kuin maksaa pomolleen, ettei pomo palkkaa jotain toista tyyppiä sen tilalle. Mutta nämä on tällaisia monen samassa aika perusjuttuja sitten. Mutta just se, että Taliban, niin tällaisen anekdootin on kuullut, että Talibanit, niin ne antaa sulle tiesululla, niin tarkastuspisteellä ne antaa sulle lapun, ja sitten ne odottaa sen lapun seuraavalla pisteellä, kun taas sitten hallituksen joukot, ne rahastaa sua myös seuraavalla pisteellä. Niin kyllä tämä nyt semmoista niin oikeudenmukaisuutta vastaan sitten sotiin, että ja tulee semmoista niin arvattavuutta enemmän. Mutta en mä sitten tiedä, kuinka anekdoottisia tällaiset jutut on, että varmasti Talibankin on tehnyt väärinkäytöksiä, ja siellä on paikalliset kommentteja tehneet, mitä ovat sitten tehneet, ja kuka nyt niitä sitten pystynyt sitä valvomaan ihan yhtä lailla. Mutta joo, tämä on ollut tosi mielenkiintoista kuultavaa, koska länsimaisissa medioissahan asia tykätään laittaa sellaisiin raameihin, että syy tälle Afganistanin siviiliväestön niin kun haluttomuudelle ryhtyä vastustamaan tai organisoimaan jotain vielä uutta vastarintaa Talibania vastaan, niin johtuu siitä Talibanin oppressiosta ja väkivallan uhasta, mutta näistä sun sanoista tulee sellainen pointti esille, että helposti unohtuu se, että selkeästi ne on pystynyt paremmin vastaamaan niihin afganistanilaisten ihmisten perustarpeisiin, käynyt toimivammalla doktriinilla sitä omaa sotaansa ja huomioinut sitten kaiken kaikkiaan kokonaisuuden toimivimmin ja paremmin. No tietysti se, että jos on vaikka vähemmistön asemassa tai nainen Afganistanissa, niin sitten voi olla tietysti eri mieltä tästäkin, että sitten on hyvinkin voinut olla se, että Taliban tulee, niin tytöt ei pääse kouluun ja just esimerkiksi hasaroille voi olla vähän ongelmallista sitten eläinnällä alueella. Ja se, että meillä on hirveän vähän tietoa, mitä esimerkiksi nyt Talibanin valtaimella alueella on tapahtunut. Eli mikä minua tällä hetkellä häiritsee uutisoinnissa on se, että mä en muista, milloin mä oon nähnyt viimeisen raportin, joka kertoo mistään, mikä ei ole Kabulissa tapahtuvista asioista. Ja ehkä tämä myös siitä, että hirveästi journalisteja on siellä, on evakuoitu tai odottaa evakuoitua tai toivoo evakuointia, koska nyt näyttää pahasti siltä tällä hetkellä, että kaikkea sieltä ei pystytä evakuoimaan. Mutta se, että se niinku uutisia tulee huomattavasti vähemmän sen takia. No niin. Mun mielestä, eikö nyt Vikke voisi olla hyvä aasinsilta siihen, että mitä todennäköisiä kehityskulkuja sitten Afganistaniin liittyy? Tuleeko siitä se toinen Pohjois-Korea vai saadaanko me sinne jossain vaiheessa jotain puolueetonta mediaa kertomaan, mitä siellä tapahtuu? Niin, että millaisena sä niin näkisit Afganistanin tulevaisuuden sitten? No, tämä on äärettömän hyvä ja siis ihan mun mielestä keskeinen kysymys, mutta myös tosi vaikea kysymys, koska mehän ei tiedetä millainen tämä Taliban 2.0 on, tai onko se edes Taliban 2.0. Tässä on vähän erilaisia visioita, mitä voi olla. Siis yksi on se, että tolikin Taliban varmaan myös itse tajuaa se, että 2001 niin niiden valta, niin sehän sortui hirveän nopeasti. Eli jos ne on yhtään oppinut aikaisemmista virheistään, niin sitten ne kyllä pyrkii muuttamaan ja vähän päivittämään näitä niin kuin omaa politiikkaansa. Mutta äärimmäisen mielenkiintoinen, että millainen Taliban sitten tulee sitten, kun Taliban rupeaa näyttämään ne todellisia värejä. Mutta voisi veikata, että Taliban 2.0, jos sellainen tulee, niin se on jossain määrin aikaisempaa maltillisempi. Ja se on myös hallinto, joka yrittää
ylläpitää suhteita muihin maihin paljon enemmän kuin Taliban 1.0, joka siis sortuu 2001 niiden hallintoon. Ja tietysti tämä on myös huomattavasti kansainvälisempi Taliban siinä mielessä, että täällä on siis paljon johtohahmoja on ollut Pakistanissa nyt tämän viimeiset parikymmentä vuotta, tai jos ovat siis alkuperäisiä talibaneja, osahan ei ole sitten on tämmöisiä uudempia tulokkaita. Ja voi miettiä, että se niin käytännön hallinto, niin se tulee jossain määrin muistuttamaan varmaan Saudi-Arabiaa, mitä tulee naisten asemaan ja ihmisoikeuksien kunnioittamisen puutteeseen, mutta todennäköisesti siis paljon pahempi kuin Saudi-Arabia. NATO-liittolaiskelpoinen maahan siitä tulee sitten. Niin, se on kyllä, että jos ehkä Talibanin argumentti voi olla se, että te hyväksytte Saudi-Arabiaa, miksi ette hyväksy meitä. On ehkä todennäköisesti katsoa vähän Iranin malliin, että on uskonnollinen johtaja ylhäällä, sitten on uskonnollinen neuvosto alhaalla, ja sitten sen jälkeen voidaan sitten antaa tällaista hyvin rajattua valtaa muille poliitikoille. Että nythän esimerkiksi käydään neuvotteluja siitä, että olisi tämmöinen inklusiivisempi hallinto, että otettaisiin näitä muita toimijoita mukaan, mikä siis on tosi fiksu rauhan kannalta, että näinhän se pitääkin tehdä. Mutta se, että mitä se Taliban käytännössä tekee, että kuinka maltillisia ne on ja kuinka paljon niiden politiikka on muuttunut, niin sitä me ei vielä tiedetä. Et siellä on ollut paljon korupuheita siitä, että naisten asema turvataan, mutta siinä määrin kuin islam antaa myöten. Ja tietysti Talibanin islam käsitys nyt on äärikonservatiivinen ja hyvin tällainen niin kuin aikaisemmin siihen vaikutti just nämä pastokulttuuri, joka oli erittäin, erittäin konservatiivinen, niin siihen. Mutta paljon niin tällaisia korupuheita, mihin siis länsimaissa niin voidaan, ne voi kuulostaa, me voidaan tulkita ne tavalla, mikä kuulostaa tosi hyvältä, mutta se käytäntö voi olla ihan jotain muuta. Et siinä mielessä mun mielestä tässä kohtaa on tosi mielenkiintoista katsoa, että miten Taliban kohtelee tällaisia niin kuin mielenosoittajia ja muita toisen ajattelijoita, sekä naisia että vähemmistöjä. Et siellähän on siis muutama mielenosoitus ollut, missä Taliban on käyttänyt väkivaltaa, että siellä on useita ihmisiä kuollut. Mutta aikaisempi Talibanhan ei ilmeisesti suvainnut hirveästi tällaista niin kuin vastarintaa. Mutta sitten nyt meillä on uusi sukupolvi, joka on tottunut siihen, että voit puhua asioista, on vapaata mediaa, on älypuhelimet, on kommunikaatio ja näin päin pois. Niin totta kai Taliban tulee käyttämään näitä juttuja hyväkseen, mutta missä määrin sitten tullaan esimerkiksi antamaan naiselle isompaa roolia tai sitten hyväksyä näitä vähemmistöjä, niin tämä antaa poliittista valtaa kellekään muulle, mikä ei tule Talibanin joukosta. Se on ehkä hyvä muistaa, että Taliban on sotilasorganisaatio, että niillä ei ole ollut välttämättä tällaista niin kuin poliittista siipeä samalla tavalla. Ja myös se, että nyt ne varmaan itsekin joutuu miettimään keskuudessaan, että millaista politiikkaa ne tulee tässä vetämään. Että ne tuskin itsekään ajatteli, että ne pääsisi valtaan näin nopeasti. Mutta äärimmäisen mielenkiintoinen tilanne, ja siis totta kai se on kaikissa näissä sotatilanteissa, niin kuin itsekin tiedetään, kun lähdettiin sinne Afganistaniin, että onhan se nyt helpompi voittaa, tai se voi olla helpompi voittaa sota, kuin sitten hallita sen jälkeen. Ja just Taliban nyt hallitsee käytännössä koko Afganistania, ja siellä on tämä Panjshirin laakso, niin siellä on edelleen jonkinlaista vastarintaa, mutta jos miettii, että niitä ei taida tällä hetkellä kukaan tänne logistista tukea siellä, niin kuinka pitkään tämmöinen vastarinta voi siellä sitten selviytyä, tai tuleeko sitten minkään suurta vastarintaa. Mutta se, että esimerkiksi kaupungeissa, niin siellä on kuitenkin ihmisillä on ollut sähköt ja on ollut niin kuin palveluita ja näin päin pois. Ja totta kai siis ihmiset, jotka asuu siellä, niin ne myös toivoo ja ehkä odottaa sitä, että Taliban vastaisi nyt tällaisiinkin tarpeisiin. Ja Taliban, ne ei ole sillä samalla tavalla hallinneet, että sillä 90-luvulla, kun ne oli vallassa, niin ne oli tällaisia aika parasiittisia, eli ne tällaisiin kansainvälisiin avustusjärjestöihin tukeutui esimerkiksi mitä koulutuksen suhteen ja terveydenhuollon suhteen, jolloin siis auttamatta jäi niin kuin nämä palvelut aika vaatimattomiksi. Mutta nyt varmasti odotukset on paljon kovemmat kuin silloin, että Taliban oikeasti myös parantaa ihmisten niin kuin elämää aivan eri tavalla kuin aikaisemmin, koska ihmiset on tottunut paljon kuin parempaan. Niin se, että pystyykö Taliban nyt niin kuin tällaisiin odotuksiin vastaamaan, niin kyllähän se varmasti tulee vaikuttamaan tämä Afganistanin tilanteeseen tosi paljon. Mutta tässä on hirveän paljon kysymysmerkkejä ja se on just sen takia mielenkiintoista katsoa, että mitä tässä tapahtuu. Et se, mihin nyt on niin kuin paljon kiinnitetty huomiota, on
on Talibanin yhteydet Al-Qaidaan esimerkiksi. Et varsinkin tämä Hakkani-neuvosto, mikä on ilmeisesti Talibania, tai se Kabulia tällä hetkellä hallitsee, ja on niin kuin tärkeä osa, mutta yksi osa Taliban verkostoa, niin niillä on ollut ilmeisesti läheiset suhteet Al-Qaidaan. Mutta se, että okei, tarkoittaako tämä sitä, että Taliban tulee tukemaan kansainvälistä terrorismia, no sitä meille tiedetään vielä. Ja se, että totta kai tällaiset toimijat myös tekee sitten yhteistyötä jollain tavalla. Mainitsit Hakkanin verkoston, niin voitaisiin itse asiassa mielellään kuulla vähän siitä, että mitä tästä Talibanin organisaatiosta edes tiedetään. Joku siellä kuitenkin selkeästi kykenee määräämään tulitauon ja jonkun kanssa neuvotellaan, kun sovitaan vaikka nyt Kabulin lentokentän niin kuin, tulitauosta. Niin mikä on tällä hetkellä se rakenne siellä ja onko siinä mitään toivoa siirtyä tällaiseksi poliittisemmaksi rakenteeksi? Onko siellä edes kompetenssia siihen? Mitä siitä tiedetään? No se siellä on erilaisia tämmöisiä niin kuin neuvostoja. Ja ihan niin kuin Talibanin aikana 90-luvullakin niin oli tämmöisiä komissioita, jotka on, ne voisi olla vähän niin kuin hallinnon ministeriöitä, mutta todellakin ei nämä ole niin hirveästi sitten hallinneet tässä sodan aikana. Tämä siirtymävaihe tällaisen siviilihallintoon, niin kyllä Taliban varmasti joutuu hyvin paljon tukeutumaan näihin entisen hallinnon virkamiehiin ja työntekijöihin. Ja ihan siis jostain sähkön tuottamisesta lähtien, että sitä kompetenssia tuskin Talibanilta suoraan löytyy. Ja tämmöiseen paljon hallintoon. Mutta siis se, mitä tiedetään Taliban itse organisaatiosta, niin siellähän on siis ollut yksi uskonnollinen johtaja, joka on ollut ylhäällä ja täysin korkeampana. Ja sitten on ollut erinäisiä tällaisia verkostoja. Eli Taliban on kuvattu niin verkostojen verkostona. Mutta mitä tästä käytännössä toimii, niin siitä on aika vähän tietoa. Ja esimerkiksi se, että kuinka paljon nämä niin eri tällaiset niin kuin sotilaskomentajat, kuinka paljon niillä on ollut tällaista autonomiaa, niin siitä on aika vähän tietoa. Eli käytännössä niin kuin eri verkostoissa tiedetään vähän eri tavalla, että just Hakkanin verkosto esimerkiksi, sitä on tutkittu vähän enemmän kuin näitä muita. Mutta varmaan yksi syy, se, että miksi tiedetään enemmän, on se, että se on ilmeisesti ollut enemmän tämmöinen niin kuin keskusjohtoinen kuin sitten nämä muut. Joo, mikä tämä Hakkanin verkosto vielä on? Eli Hakkanin verkosto oli yksi näistä. Täällä on siis paljon näitä vanhoja mujahidin komentajia, jotka taisteli siis neuvostomiehitystä vastaan. Ja sitten sen jälkeen niin Hakkanin verkostosta muodostui yhden tällaisen mujahidinin ympärille. Ja nyt sitten hänen poika tällä hetkellä on sitten, oliko hän nyt sitten Talibanin ylin sotilaskomentaja. Mutta se jossain vaiheessa jenkit piirteli näitä organisaatioita, niin ne nimesi mun mielestä Hakkanin verkosto niin pahimmassa vastustajaksi. Eli se on esimerkiksi tämä Talibanin osa, joka on harjoittanut eniten tällaisia niin itsemurhapommituksia esimerkiksi. Et niillä on selkeästi, tai en tiedä selkeästi, mutta jossain määrin ollut oma organisaatio, ja ne on niin kuin tällaisiin vähän monimutkaisempia hyökkäyksiä tehnyt. Ja nämä on ilmeisesti ne tyypit, jotka nyt on Kabulissa valloilla, että yrittää pitää siellä huolta. Mikä on toisaalta hyvä merkki siinä mielessä, että nämä on ehkä niin kuin helpommin kontrolloitavissa olevia joukkoja, jos ne on keskusjohtoisia. Mutta tämä on vähän spekulaatiota, että onko se siellä, mutta tämä on mun ymmärtääkseni ne on. Ja. Mutta tämä on myös verkosto, millä sitten huutaan, että niiden taistelijoilla on hirveästi kansainvälisiä yhteyksiä, että niitä olisi esimerkiksi lähtenyt Syyriaan jossain vaiheessa. Ja itse Taliban, niin nehän on saanut hirveästi tukea vuosien aikana Pakistanilta ja Iranilta, ja on nähnyt viitteitä, että ne on saanut Venäjältä ja Kiinaltakin, mutta näihin ehkä itse tahtoisin enemmän vielä todisteita, että ennen kuin näihin uskoisin. Mainitsit just tässä sopivasti sen Pakistanin tuen, niin mennäänpä siihen vielä vähän sen, koska mua on aina hirveästi mietityttänyt, että kuitenkin tämä Pakistanin ISI, etenkin siis Pakistanin tämä salainen palvelu, niin on tunnettu Talibanin tukija. Mutta kuitenkin samaan aikaan Pakistanhan on Yhdysvaltojen liittolainen. Niin mä en ole koskaan oikein ymmärtänyt, miten tämä sitten niinku toimii.
tämä kuvio? Niin, tämä on vähän tätä, että jos me niinku mietitään yksinkertaisesti tätä sotaa, niin me vastaan Taliban ja sitä ei niinku vaan toimi käytännössä, että siellä on koko se ympäristö sitten. Tai että edes Afganistanissa olisi hallinto vastaan Taliban ollut, vaan siellä on niinku eri ryhmittymiä, on eri lojaliteettia ja näin päin pois. Sitten tämä kansainvälinen kehys on vielä toinen, että olikin paljon näitä Talibanin, 90-luvun Talibanin jäseniä, niin tolikin pakeni Pakistaniin ja niitä sitten jossain vaiheessa Pakistan rupesi sitten tukemaan. Ja siinä on ilmeisesti yksi iso syy, ehkä suurin syy on ollut se, että Pakistan taas näki tämän konfliktin enemmänkin osana tätä Pakistanin jatkuvaa kamppailua Intian kanssa. Eli siinä vaiheessa, kun sitten tämä Hamid Karzain hallinto, jonka Yhdysvallat sitten nosti valtaan, niin kun ne rupesi tulemaan Pakistanin mielestä liian lähelle Intiaa, niin sitten olikin Pakistanin intresseissä ruveta tukemaan Talibania, että saataisiin niin kuin tätä hallintoa heikennettyä. Mutta samaan aikaan, niin kuin sanot, niin todellakin Pakistan oli myös Yhdysvaltain liittolainen, ja Yhdysvallat ei koskaan saanut pakotettua näitä Pakistania, tai onko tämä ISIS sitten sotilastiedustelu, niin näitä sitten lopettamaan tätä tukea. Ja tämä tuki on siis vuosien varrella ollut tosi mittavaa, että on arvioitu, että Taliban ehkä noin 70% niiden tulos tulisi ulkomailta, pääosin Pakistanilta, sitten myöhemmin Iranilta, sitten joltain yksityiset sponsoreet esimerkiksi arabimaista ja näin. Mutta Pakistanin tuki, niin se on ollut jatkuvaa, siellä on ollut koulutustukea ja ne on kyllä vaikuttaneet siihen organisaationkin aika paljon. Ja sitten toinen, mikä sitten aina mutta usein sisällissodissa on se, että Pakistan on myös tarjonnut tämmöisen turvallisen paikan Talibanille, missä ne pystyy operoimaan. Ja ne on myös pystynyt vaikuttamaan tähän Talibanin niin kuin toimintaan. Et esimerkiksi tämä nykyinen yksi johtohamos, tämä Mullah Baradar, niin Pakistan pidätti sen jossain vaiheessa useiksi vuodeksi, että hänet niin kuin saatiin vähän niin kuin pois siitä toiminnasta, mutta sitten taas se vapautettiin. Ja hän on todellakin yksi näistä keskeisemmistä hahmoista ilmeisesti. Niin kyllähän Pakistan niin kuin on pystynyt vaikuttamaan tämän, niin kuin Talibanin toimintaan koko ajan. Tämä on äärimmäisen monimutkainen kuvio ollut, ja se ei niin kuin jatku vielä monimutkaisena, koska nythän tähän voi myös, tämä lopputulos voi olla semmoinen, että Pakistan pitkällä aikatahtamalla ei ole hirveän tyytyväinen, koska siellä on ollut ongelmia tällaisten niin kuin Taliban-mielisten islamistien kanssa, niin jos sitten ne vahvistuu tästä, niin se voi olla Pakistanille tosi huono juttu myöskin, että siellä niin kuin sisäpoliittinen tilanne sitten jännittää. Niin, mitä sille Pakistanin tuelle, mitä arvioit, että mitä sille tulee tapahtumaan? Tuleeko se jatkumaan vielä nyt? Niin, hirveän vaikea sanoa, että missä määrin niin tämän Talibanin ja Pakistanin intressit on yhteisiä. Että voi olla, että Taliban ditchaa tässä vaiheessa sanoa, että hei, kiitos tuesta, mutta nyt meillä on oma maa ja nyt ruvetaan neuvottelemaan niin tasaväkisinä partnereina. Voi olla näin, ei tietysti voi olla, että kumpikin katsoo, että on hyvä jatkaa suhteiden ylläpitoa, että tämä on yksi mielenkiintoinen juttu, ja myös tämä Iranin tuki sitten, että miten se, ja siinä taas niin kuin, tämä ei ehkä ihan selkeä ole, että Iran tukee, eli Shia-valtio tukee tällaista äärisunneja naapurimaassa, se ei välttämättä ole myöskään selviä, mutta siinä ehkä se, että Iran tahtoi taas nokitella Yhdysvalloille, niin tämä oli hyvä keino sitten poimia tällä tavalla. Mutta siis jokainen näistä niinku aseellisista konfliktista on aina se kansainvälinen kehys. Varsinkin tämä Pakistanin tilanne, niin se on aika huolestuttava ottaa huomioon kuitenkin, että Pakistan on ydinasevaltio. Tavallaan niin. Ydinase Talibanien käsissä vaikuttaisi aika huonolta asialta. On, ja se on varmaan semmoinen, mitä Pakistan toivottavasti itsekin tajuaa, että se on tosi huono idea, mutta se on ollut varmasti myös yksi syy, minkä takia amerikkalaisten on ollut vaikea sitä toimia Pakistania vastaan, ja hyvä taas muistuttaa siitä, että Osama Bin Ladenhan löydettiin sieltä Pakistanista sitten, että hänkin oli sitten elänyt siellä, kunnes sitten erikoisjoukot hänet sitten tappoivat. Että kuinka paljon, niin kuin ketkä Pakistanista sitten tiesi, että Bin Laden oli siellä, niin sitä ei välttämättä koskaan saada tietää, mutta sieltä hänkin sitten löytyy. Mm.
Mitäs sitten nämä muut kansainvälisen yhteisön valtiot? Esimerkiksi Kiina ja Venäjähän on molemmat antanut semmoiset tiedotteet, että he eivät välttämättä sulje pois mahdollisuutta niin kuin solmia normaalit suhteet Taliban-hallinnon kanssa. Niin miten sä näkisit tämän kehityksen, että tuleeko niin kuin Afganistanista joku uusi Kiinan öljylähde vai miten tämä niin kuin tulee kehittymään? Niin, mineraalilähdet varmaan tässä tapauksessa, mutta voihan se hyvinkin olla, ja onhan siis Kiinalla on ollut merkittäviä investointeja, tietysti jos Taliban pystyy siellä turvallisuutta ylläpitämään, niin varmasti nämä investoinnit tulee lisääntymään. Et siellä on varmaan enemmän tällaista niin kuin intressipitoista politiikkaa kuin mitä meillä on ehkä nämä normit, ja normit vaikuttanut enemmän sitten meidän politiikkaan. Diktatuureissa on vähemmän tällaisia pidikkeitä. Mutta yhtäällä on se, että kyllä varmasti Kiina myös pelkää sitä, että sitten Taliban rupeaa tukemaan islamista ja Kiinassa. Ja voin kuvitella, että siellä on poliittinen vastarinta tai poliittinen oppositio on hätää kärsimässä Kiinassa on valmiiksi. Että tämmöinen islamismi voi olla se myöskin siellä ainoa vaihtoehto monelle ihmiselle, että miten sitä vastustaa tätä Kiinan politiikkaa esimerkiksi muslimin vähemmistöjä kohtaan. Mutta tietysti se, että Kiina ehkä ajattelee tässä, että hyvä niin kuin pitää sitä Talibania lähempänä, että eivät sitten rupea esimerkiksi uiguureja tukemaan siellä. Venäjähän varmaan ajattelee vähän samalla tavalla, että sielläkin on ollut ongelmia muslimivähemmistöjen kanssa. Että Tšetšenian sota tulee ensin mieleen. Ja tietysti muutenkaan niin ei varmasti haluta, että tämä konflikti leviäisi sitten Afganistanista ulkopuolelle. Ja varmasti talousintressejä myös on Venäjälläkin. Ja todellakin kummatkin pystyy nokittelemaan siitä, että tämä varsinkin presidentti Bidenin suuri demokratiaprojekti, mitä se on rummuttanut, niin kyllähän se on aika nolon alun tässä sai, että siellä on 20 vuotta ollut läheinen liittolaino, niin annettu sen sitä sortua ja annettu demokratian sortua. Valitettavasti näin. Mutta suurvaltapolitiikka, niin se varmasti tulee myös niin kuin, tullaan varmasti näkemään, että miten tämä sitten etenee. Mutta ehkä hyvä myös muistaa se, että kyllähän siis varmasti meilläkin tulee olemaan keskusteluyhteyttä Talibaniin, vaikka ei välttämättä tämmöistä niin kuin virallisesti tunnustetakaan valtiota. Mutta voihan se myös olla, että niin kuin Saudi-Arabian kanssa tehdään yhteistyötä, niin voidaan myös tehdä Talibanin kanssa yhteistyötä tulevaisuudessa. Että kai tämä on vähän se, että miten Talibanista tulee toimimaan, että kuinka paljon pidikkeitä siellä sitten on toisen ajattelijoiden suhteen esimerkiksi, niin ja varmasti tulee vaikuttaa tähän kansainväliseen kuvaan. Mutta jos siis Taliban on oppinut aikaisemmista kokemuksistaan, niin tuskin ne tahtoo semmoinen paria enää olla, että kyllä ne tajuu sen, että tarvii ulkopuolista tukea. Joo. Ville, tuleeko sulla vielä jotain mieleen tästä? Itse asiassa joo. Mä aloin miettimään tätä, kun nyt puhuttiin siitä Kiinasta ja puhuttiin siitä, että voisiko Talibanilla mahdollisesti olla intressejä tukea esimerkiksi uiguureita, niin tiedetäänkö siitä mitään, että mitkä on nyt niin kuin Talibanin, vaikka me jo ollaankin se tässä todettu, ettei kyseessä ole mikään monoliitti ja varmasti siellä on monennäköistä mielipidettä ja näkemystä siitä, mitä seuraavaksi tapahtuu, mutta onko siellä niin kuin, mikä on sellainen paras arvaus siitä, että mikä on Talibanin niin kuin seuraava, onko niillä ulkopolitiikkaa ollenkaan? Ja jos on, niin ryhtyykö he tukemaan vaikka kansainvälistä terrorismia, onko se väylä vai onko niillä jotain parempia ideoita sen oman asiansa ajamiseksi? Mä olettaisin, että niillä on parempiakin väyliä, koska siis tämä kansainvälisen terrorismin tukeminen, se on varmaan viimeinen asia, mitä Talibanin kannattaisi tehdä. Eli se siis varmaan faktaa se, että niillä on aivan älykkästi. Mutta se on se asia, johon media kaikkein eniten tarttuu ja jota viljellään niin kuin nyt tällaisena todennäköisenä kehityskulkuna. On, se on tavallaan sellainen helppo juttu, että puhutaan organisaatiosta ja organisaatioiden keskinäisestä suhteesta sen sijaan, että ymmärrettäisiin, että miten Talibanin politiikka sieltä Afganistanissa esimerkiksi, miltä se näyttäytyy tai miten tavallisen ihmisen elämä, miltä se näyttää siellä. Mutta siis Talibanilla on taas varmaan aika huono vaihtoehto ruveta tukea kansainvälistä terrorismia, koska sitten se niin kuin kutsuisi aika saman teille lennokki-iskoja, ilmaiskoja ja tällaisia niin kuin sanktioita, muitakin sanktioita. Ja olikin se, että kyllä ainakin näissä julkisissa puheenvuorossa niin Talibanit, niin onhan ne toivottaneet myös
kansainvälisiä toimijoita, esimerkiksi avunantajia Afganistaniin, koska siellä on todellakin, on käyty sotaa pitkään, niin sitä humanitaarisen niin kuin inhimillisen hädän määrä, niin se on edelleen valtavaa. Et ehkä se on vähentynyt vuodesta 2001 lähtien, mutta nyt esimerkiksi puhutaan siitä, että siellä on valtava nälänhätä tulossa jo tyyli ensi kuussa. Et totta kai se siellä niin kuin on tällaisia hyvin tarpeellisia juttuja. Ja toinen on sitten se, että jos niin kuin Taliban, jos ja kun ne rupeaa sitä niin kuin hallinnoimaan siellä, niin tulee nimenomaan nämä kaikki ongelmat, että pitäisi olla rahaa ja ilmeisesti vanhan hallinnon rahat on jäädytetty Yhdysvaltain toimesta, niin että ne aloittaa niin kuin tilanteessa, missä niillä ei ole käteisvaraa ja niillä on hyvinkin valuutan arvo romahtaa kohta ja inflaatio nousee. Ja siis tällaisia, kun ottaa valloon, niin tulee myös vastuu hoitaa asioita. Ja että niillä voi olla kohta kädettäneet töitä aivan muita juttuja kuin se joku alkaiden tukeminen. Mutta voihan se olla, että ne ei ole oppinut mitään, että toistaa näitä samoja virheitä sitten. Ja ehkä sekin, että Taliban, niin kyllähän niillä on myös se oma ideologia siellä, mikä rajoittaa niiden toimia. Et mä en tiedä, missä määrin on hyödyllistä esimerkiksi miettiä Neuvosto-Venäjää siinä, että Lenin tulee vallankumous, niin kuinka niin kun, missä määrin tämmöinen vertailukohta on hyödyllinen tässä tapauksessa, mutta siellä oli myös hyvin ideologisia henkilöitä, jotka sitten teki päätöksiä, jotka sitten oli täysin katastrofaalisia. Niin onko sitten Talibanilla samanlaista tällä kertaa? Vai oliko se silleen, että nämä teki nämä virheet silloin 90-luvulla, kun otti vallan? Että ne ei sitten enää toista näitä virheitä. Mutta nämä on niitä, että aika näyttää. Mutta terrorismin tukeminen, se on, sitten tulee kyllä varmaan aika välittömiä seurauksia sitten. Näetkö mahdollisena sitä, että Talibanin sisällä syntyy nyt jonkinnäköinen valtataistelu tässä, kun pakostakin syntyy sotilasorganisaatiosta siviiliorganisaatioksi siirtyminen? Olisiko siinä riskiä ikään kuin uudelle sisällissodalle siellä? On se mahdollista tietysti, mutta edelleen se, että me ei esimerkiksi tiedetä, kuinka keskitettyä hallintoa Taliban haluaa Afganistanista järjestää. Et se ei välttämättä ole samanlainen valtio, mitä me yritettiin sinne pykätä, eli just tämmöinen vahva keskusvaltio. Et se voi olla, että siellä on se vahva uskonnollinen keskushahmo, ja sitten sen alaisuudessa paikalliset laaksot ja yhteisöt tekevät sitten, mitä haluavat, enemmän tai vähemmän. Se voi olla jotain tällaistakin, jolloin sitten tämmöinen paikallinen vastarinta voi olla huomattavasti vähäisempää. Ja sehän voi myös olla teoriassa silleen, että konservatiivisemmalla alueella, niin siellä on konservatiivisempi politiikka, ja esimerkiksi kaupungeissa niin naisten asema muodostuu sillä tavalla, että yksinkertaisesti vain erotetaan miesten ja naisten elämä toisistaan niin pitkälti kuin mahdollista. Että esimerkiksi tytöt pystyy käymään koulussa, mutta niillä on naispuoliset opettajat, ja siellä ei ole yhtä poika-oppilaita, ja että naiset pääsee, niillä on terveydenhuolto, mutta siellä on sitä naislääkäreitä ja naissairaanhoitajia ja näin päin pois. Mutta tämä nyt on taas ihan spekulaatiota, että tämä on teoriassa mahdollista, että tällaistakin tulee sitten. Okei. Tuota. Tässä ruvetaan nyt olemaan kuuluisen tunnin rajapyykin pinnassa, niin varmaan voisi olla hyvä ottaa tähän niin kuin viimeiset kommentit sitten. Onko Ville sulla vielä jotain? Tosi hyvää, mielenkiintoista analyysiä tullut kyllä. Että kyllähän tässä tätä hyvää kontsaa on jo. Kyllä. Mites Ilmari, löytyisikö sulla vielä jotain, mitä haluaisit tähän erikseen mainita? Joo, onko nyt jotain niin kuin vaiettuja näkökulmia, jotka kiljuen haluaisit päästä esille? Kiljuen, mitä helvettiä. Niin, kyllä tässä aika kattavasti oli asioita. Ehkä siis se jää mainitsematta, että siis kun puhutaan tuollakin siitä, että hallinto romahti tosi nopeasti, mutta ihan siis fakta on se, että Obamahan halusi jo 2010-2011, että Yhdysvallat vetäytyy sieltä. Eli tämä ei ole mikään niinku uusi juttu se, että Yhdysvallat häviää tuosta maasta. Et Obama aloitti tämän, että Trumpan puhui koko ajan, että haluaa pois. Ilmeisesti silloin kenraalit sai sitten puuttua sen silleen, että se ei niinku ottanut kontolleen tätä vetäytymistä. Eli siinä mielessä vetäytymispäätös, niin se oli niin kuin pitkään jo tulossa. Se, mikä sitten tuli ongelmaksi, oli ei tämä vetäytyminen, vaan se tapa vetäytyä sieltä.
Mutta siinäkin sitten miettii, että niin kun puhutaan, että hallinto romahti kuin korttitalo, niin jos miettii sitä, että mitä tapahtui tälle entiselle presidentille, kun Taliban valtasi Kabulin, niin se hirtettiin lyhtypylvääseen. Niin tavallaan voi myös miettiä, että presidentti Ghani, niin siinä vaiheessa, kun hommat näytti heikolta, niin se oli tavallaan ehkä ihan fiksua lähteä siinä vaiheessa maasta pois. Sitten mitä tulee tähän niin hallinnon heikkouteen, korruptoituneisuuteen, asevoimien korruptoituneisuuteen, niin eihän tämäkään ollut kenellekään mikään yllätys. Että 2019 muistaakseni Washington Post, ne sai tällaisilla tietopyynnöillä hirveän kasan haastatteluita, missä siis Afganistanin operaation keskeiset hahmot, McChrystal, Petra ja Eus, ketä siellä oli komentajina, muita henkilöitä, niin ne kaikki vuorostaan sanoi, että me oltiin Afganistanissa, me ei ymmärretty kontekstia, me tehtiin parhaamme, mutta hommat on tosi niin kuin retuperällä ja hallinto on tosi heikko ja näin päin pois. Eli siis se, että nämä olisi ollut yllätyksiä kenellekään, niin se on taas vähän sellaista historiottomuutta. Että se oli se suuri yllätys, kuinka nopeasti kaikki kävi, mutta se tuskin oli kellekään niin kuin asiaseuraan, eli hirveä yllätys, että näin kävi. Että siellä oli ilmeisesti tiedusteluarvioita, jotka antoi vuodesta 2 vuotta hallinnolle. Mutta sitten olikin, että jos miettii, että itse olisi siellä hallinnossa, niin miksi odottaa sen vuoden tai 2 vuotta, jos on nyt mahdollisuus päästä pois henkikullan kanssa, niin sitä voi jokainen itse miettiä. Mutta et ehkä oli tämmöinen niin kuin toive siitä, että asiat kääntyisi niin kuin Yhdysvalloille länsimaille parhaan päin. Esimerkiksi evakointisuunnitelmia ilmeisesti ei kellään ollut hirveästi olemassa, että kukaan ei ollut varautunut tähän nykyiseen tilanteeseen. Niin oli hirveästi toiveita, mutta sitten muut toimijat sitten päättivät toimia toisin. Taliban ei toiminut niin kuin me toivottiin, niin ne toimivat. Hallinto ei toiminut niin kuin, ja niiden asevoimat ei toiminut niin kuin me toivottiin niiden toimivan. Ja silti kaikesta huolimatta tuntuu, että kaikki toimii jollain omalla logiikallaan tosi loogisesti. Että se on ihan käsittämätöntä, että asia on ollut mukaan yllätys sitten kuitenkin. Niin, tämän kyllä. Meidän keskustelun perusteella ainakin. Niin, siis kyllä siis tieto oli, johtopäätöksiä sitten on, nyt voi jälkiviisana sanoa, että olisi pitänyt vetää oikeat johtopäätökset, mutta tieto on kyllä näistä asioista ollut. Mutta just semmoinen niin kun strategia, joka perustuu siihen parhaaseen toivomukseen, niin se on yleisesti jotain aika kehnostrategiaa. Ja tämä on ehkä niin kuin parati esimerkki siitä sitten, että niin yllätyksiin kannattaa varautua ja pahimpiin skenaarioihin kannattaa varautua. Ja sitten ollaan iloisia, jos ja kun ne ei toteudu sitten. Mutta tällä kerralla nyt paljon tässä kävi niin, että tuli tällainen. Kuka sitten näitä niin kuin strategisia suuntaviivoja on ollut päättämässä ja luomassa, että kun jälkipyykkiä aletaan kunnolla pesemään, niin kenen vastuulla tämä poistumisen onnistunut organisointi loppupelissä on sitten ollut? Vai onko niin, että taas klassisesti homma meni jo monella tapaa pieleen ja ketään ei oikeastaan siitä voi syyttää? No tässä on hirveän paljon toimijoita, jotka siis on ollut osallisena tässä, mutta kyllähän se strategia, sitä tehdään ylhäältä päin. Eli kyllä se on niin kuin poliitikot, jotka viime kädessä on vastuussa asioista. Että näinhän se meidän yhteiskunnassa menee. Ja tietysti siis tämän paras esimerkki tässä on tämä Bidenin päätös olosuhteista riippumatta vetää yhdysvaltalaisjoukot pois Afganistanista tilanteessa, missä olosuhteet oli erittäin niin kuin heikot. Et se oli tärkeää, että syyskuun 11. päivä, niin silloin voidaan sanoa, että joukot on pois Afganistanista. Eli tämmöiset sisäpoliittiset syyt sitten vaikutti tähän. Mutta yhtä lailla tietysti se, että jos kuuntelee sotilaskomentajia nyt, niin aika monet sanoo, että siellä oltaisiin voitu olla pitkään, jatkaa operaatiota pienellä hinnalla. Mutta kuinka pitkään? Et siellä on 20 vuotta oltu, niin kuinka pitkään tätä sitten oltaisiin jatkettu? Niin. Kauas siellä Etelä-Koreassa tai Euroopassa ollaan oltu niiden sotien jälkeen, ollaan vieläkin. Tämä on semmoinen argumenttikin tavallaan ihan validi, ainakin omasta mielestäni. Voi se olla, mutta samaan aikaan se, että ehkä se niin kuin syy lähtee Afganistaniin, niin se oli poistunut tavallaan. Että näin ainakin Biden sanoo, ja on siinä varmasti myös tottakin, että siinä vaiheessa kun Osama saatiin pois päiviltä, niin se Al-Qaeda oli niin kuin kostettu sitten.
Mutta niin. Taas mennään takaisin, että mikä on tärkeää ja mikä ei ole tärkeää, että ehkä Bidenille tästä tulee niin kuin tahra suoraan. Ei niinkään siitä vetäytymisestä, vaan tavasta, mitä tämä vetäytyminen sitten menee. Ja tietysti ehkä sekin hyvä, että nyt me puhutaan paljon, että Yhdysvallat tekee tällaisia asioita, mutta enpä mä ole kyllä nähnyt eurooppalaistenkaan hirveästi sille etulinjan niin kuin, ole jonoa, että te lähdette ja me korvataan teidät, että kyllä tämä niin kuin, kyllähän tässä niin kuin olisi ollut Euroopallekin mahdollisuus tehdä asioita, mutta ollaan sitten jääty sen Yhdysvaltojen selän takia. Itse asiassa nyt kun tuon sanoit, niin tuli mieleen yksi asia, josta ei ole vielä varsinaisesti puhuttu, mikä me mielelläni ottaisin tähän vielä mukaan. Eli Suomen presidentti Sauli Niinistön mukaan, nyt kun nämä kahden vuosikymmenen ponnisteluiden tulos oli tämä, niin sehän herättää tulevaisuudessa sellaisen kysymyksen, että mikä on tällaisten kansainvälisten kriisinhallintaoperaatioiden tulevaisuus ja onko lännellä enää kykyä näin niin globaalisti edistää omia arvojaan ja onko siihen enää edes haluja? Miten sä näet, että tuleeko tämä esimerkiksi vaikuttamaan Euroopassa, että onko mahdollista, että tällaisten kysymysten takia EU:ssa tai EU:n yhtenäisyys saattaisi repeillä? Niin, tai sitten voi myös ajatella just päinvastaisella tavalla, että Yhdysvaltojen johtajuus käydä siinä ja sitten Eurooppa yhdistyy. Mutta siis, totta, se on myös. Mutta siis se, että meidän ehkä hyvä muistaa on se, että meillähän on mahtavia arvoja Euroopassa. Ja totta kai nämä on semmoisia niin kuin asioita, arvoja, joita aika universaalistikin ihmiset haluaa, eli oikeutta päättää omiin asioihinsa, oikeusvaltiota tai oikeutta yleensä, mahdollisuuksia niin kuin ihmisillä. Ja onhan nämä semmoisia asioita, mihin ympäri maailmaa niin kuin uskotaan ja mitä niin kuin ihmiset toivoo itselleen. Et siinä mielessä niin totta kai siis nämä juttuja, mitä meidän olisi myös siitä niin kuin muuallakin maailmassa edistää sitten. Että tavallaan se olisi naiviutta, että jos ei me edistetä asioita, niin muut toimijat sitten ei edistäisi omia arvoja, mitkä sitten ei sitten ole meidän arvojen mukaisia, niin kuin esimerkiksi Pakistan, Talibania ja näin päin pois. Että tavallaan nyt ehkä on se pelko ja vaara, että mietitään Afganistania ja sanotaan, että tämä oli aina mahdoton operaatio ja kaikki tällaiset operaatiot on mahdottomia. Mutta sitten taas voidaan miettiä asiaa toisella kädellä, että me vaan mokattiin Afganistanissa, koska me ei ole pystytä riittävällä vakavuudella. Meillä ei ollut hienoja suunnitelmia, mitä me tehtiin siellä. Et siitä puhutaan paljon, että Afganistanissa niin siellä käytiin sama sota 20 kertaa, koska jokainen rotaatio, joka sinne tuli, ne tappeli niin vähän omaa sotansa ja ei ollut sellaista niin johtavaa linjaa sitten. Ja toinen fakta on se, että kyllähän 2003, kun Yhdysvallat lähti sieltä Irakiin, niin kyllä ne unohti Afganistania aika täysin silloin. Että sitten sit tuli vähän se Euroopan tapa levitellä Yhdysvaltoja siitä, että kaikki valtiot ei lähtenyt Irakin sotaan mukaan. Mutta samaan aikaan, niin eihän mekään nyt niin älyttömästi satsattu Afganistaniin. Niin kyllä tässä on paljon mun mielestä tuollaisia, voidaan tehdä hyvin yksinkertaisia johtopäätöksiä tästä sodasta. Ja viimeinen ehkä se, että mikä tämmöisen niin kuin eristäytymisen kansainvälisistä operaatioista, niin sen tekee vaikeaksi on se, että eihän me saada päättää, mitä tulevat kriisit näyttää. Että jos siinä vaiheessa, kun joku uhkaa meidän intressejä jossain maailmassa, niin kyllä meille tulee sitten painetta tehdä asialle jotain. Et me voidaan edelleen toivoa, että tällaista ei ikinä tapahdu, mutta ei se tarkoita sitä, että näin tulee tapahtumaan. Ja paras esimerkki varmaan on tämä, että jenkit Vietnamin jälkeen nosti kädet ilmaan ja sanoi, että ei meidän tarvitse oppia tästä mitään, koska tämä ei enää toistu. Ja kuinka sitten kävi ikään 3 vuosikymmentä, sen jälkeen ollaan Afganistanissa ja kohta Irakissa, ja sitten ruvetaan miettimään, että mitä siellä Vietnamissa oikein tapahtuukaan. Mun mielestä olisi aika naivia miettiä, että Suomikaan ei enää ikinä osallistuisi tällaisiin juttuihin, koska me ei välttämättä olla päättämässä siitä. Että voi olla, että tulee tilanteet, missä meillä ei ole muuta vaihtoehtoa. Tai sitten niin kuin Afganistanissa me mennään tilanteeseen, missä tuleekin toisenlainen tilanne. Ja siinä vaiheessa, kun me ollaan sieltä, on hirveän vaikea lähteä pois.
Ja tässä on hirveän paljon muuttuja ja just tämmöinen, että ei enää ikinä, niin mun mielestä se on hirveän huono ja hirveän vaarallinen argumentti, koska ei meillä ole varaa tuollaisiin virheisiin. Meillä on varaa tehdä nyt samaa virheitä montaa kertaa, että fiksumpi, että oppia siitä, mitä me ollaan tehty hyvin, mitä me ollaan tehty huonosti. Ja etenkin Afganistan, tämä nyt ei mennyt ehkä putkeen, että Taliban on taas vallassa, niin varsinkin tällaisesta tappiosta on syytä oppia. Koska selkeästi siellä on oppimista niin asioita, mitä me voidaan oppia. Okei. No, eiköhän tässä sitten rupea olemaan kaikki tältä erää, vai? Joo. Kyllä. Pakko. Mielenkiinnolla saa seurata, miten Afganistanissa hommat etenee. Toivottavasti siellä nyt niin kuin joku järjestys saadaan aikaa, ettei seuraavaksi siellä on niin kuin nälänhätä ja Pohjois-Korea ysärimeiningit tulilla, että maailman poliittinen yhteisö sulkee sen maan ulkopuolelle ja sitten ei saada sinne edes sitä niin kuin humanitaarista apua tarpeeksi sisään. Niin ja se konflikti, nyt siis puhutaan Afganistanin kriisistä, mikä on tämä niin kuin lentokenttäkriisi, mutta kun eihän se konflikti ole hävinnyt sieltä mihinkään, että se on edelleen siellä. Ja joo. Siitä nyt ei tiedetä, että mihin suuntaan se sitten siitä lähtee. Niin. Aika näyttää, mutta on se, jos tässä on nyt viikkoa aikaa tehdä nämä evakuoinnit ja Taliban sanoo, että eivät voi taata, että turvallisuustilanne tai että ei tule seurauksia, jos ollaan pidempään, niin viikko on aika lyhyt aika järjestää tällaista, että siellä on 10 000 ihmisiä tällä hetkellä. Ja kuuntelin joku BBC-podcastin tänään, missä siis afganistanilaiset tulkit, joita ei ole evakuoimassa, niin missä ne itkevät journalisteille ja sanoo, että tullaan että Taliban tulee tappamaan ne. Ja on se sellainen aika karu, että tulee tällainen. Ja sitten se, kun katsoo niitä kuvia lentokentältä, niin siellä tilanne vaan pahenee koko ajan, että ihmiset odottaa siellä. Ja ei pelkästään se turvallisuustilanne heikkenee, vaan se, että ihmiset taivasalla odottaa siellä. Ja pitäisi ne, jotka lähtee jonnekin piileksimään, että Talibania yöksi, niin sitten joutuu tulemaan sinne sitten taas seuraavana päivänä. Ja kyllä se varmasti vaikuttaa ihmiseen ja ei se mitenkään positiivisesti vaikuta ihmiseen sitten. Että jos tämä inhimillinen hätä, niin se on, kyllä se pistää miettimään. Kyllä. Ei se auta muuta kuin toivoa, että sinnekin saa kolkkaa maailmaa, saataisiin rauha pikkuhiljaa näin monen vuosikymmenen jälkeen. Kyllä. No joo, mutta näihin positiivisiin tunnelmiin. Niin. Joo, no mitä sitten muuta oikeastaan, sun tekemisiä voi taas seurata Twitteristä, eikö? Joo, siellä. Huomenna itse asiassa tulee varmaan tämä Parameters, eli US Army War College, niin niiden julkaisuja sieltä tulee, meikä hybridisodan käyntiteksti tulee ulos. Se on semmoinen se Leidenissa silloin esittelin, niin tulee nyt tänne. Että jos näet näitä tyyppejä, niin sanoppa terveisiä, että sieltä löytyy. Juu, mä sanon. Mutta hei, tätä kiitti tosi paljon. Sori, mun pitää lähteä. Mä oon jo nyt 10 minuuttia myöhässä, mutta tää oli tosi hyvä setti. Oho. Joo. Joo, kiitos meidänkin puolesta. Mahtavaa. Mutta hei, mun pitää todellakin lopettaa. Kiitos tosi paljon ja olla yhteydessä. Ja kiitos itsellesi erittäin paljon, että tulit jälleen kerran. Joo, tämä oli tosi kova setti taas. Joo, ja tämä oli hyvä että pääsee miettimään asioita niin omasta päästäkin, että se aina helpottaa, kun pääsee puhumaan juttuja. No niin. Joo, yes. Hei, nyt kuulemaan. Joo, kuulemiin. Moi. Yes, se on moi. No niin, tosiaan siinä oli Sota ja historiaa -podin ensimmäinen Patreon-spesiaalijakso. Kiitos jälleen kerran erittäin paljon dosentti Käihkölle erinomaisesta haastattelusta, näin niin kuin asiantuntevia analyysejä näin ajankohtaisesta aiheesta, niin ei kovin monesta lähteestä ainakaan suomeksi saa. Joo, tosi hyvää ja mielenkiintoista settiä. Ja jatkossa kontsaa tippuu tänne todennäköisesti tasaisen epätasaisesti ja pidetään tästä kiinni, että käydään läpi vähän ajankohtaisia aiheita ja todennäköisesti me tullaan käymään läpi myös sotahistoriaan liittyviä juttuja ja tehdään semmoisia keskustelutyyppisiä jaksoja tänne Patreoniin ja kaikkea muutakin on
työn alla ja ideoita muhii. Kyllä. Ja tietysti kuunnellaan toivomuksia, jos tulee jotain ideoita, että minkälaista kontsaa tänne halutaan, niin pistäkää meille viestiä. Tämä on vasta uusi juttu ja tämä on nyt ensimmäinen jakso, mikä me tänne tehtiin tai tällainen eksklusiivinen juttu, niin me mielellämme otetaan teitä mukaan kehittämään tätä Patreonia. Kyllä, ehdottomasti. No, uutta jaksoa tulee taas sitten viikon kahden päästä ja siihen asti sitten kuulemiin. Käykää seuraamassa meitä myös Instagramissa ja tosiaan suurkiitokset kaikille Patreon-lahjoittajille. Yes, kiitokset teille.